Maahanmuuttajainfo Mainio auttaa ja neuvoo kaikissa arjen asioissa, kuten asumisen, työskentelyn, kouluttautumisen ja terveydenhoidon tai oleskelulupan liittyvissä kysymyksissä ja haasteissa. Lisäksi auttamme sinua sosiaalietuuksien, kuten asumis- ja muiden tukien hakemisessa. Mainion neuvonta on kaikilla avoin, eikä taustasi tai maahantulon syy vaikuta avun saamiseen. Neuvontaan voi siis hakeutua kuka tahansa Tampereella asuva henkilö. Mainion neuvontapalvelun käyttäminen ei maksa sinulle mitään. Voit asioida Mainiossa monella eri tapaa. Jos haluat asioida kasvotusten, voit tulla käymään Mainion palvelupisteellä. Sinun ei tarvitse varata käyntiäsi varten tapaamisaika etukäteen. Voit myös soittaa meille, lähettää sähköpostia osoitteeseen mainio@tampere.fi tai ottaa yhteyden meihin Neuvo-puhelinsovelluksen avulla. Sinun ei tarvitse osata suomen kieltä asioidaksesi Mainiossa, sillä apua saat suomen lisäksi yhteensä 16 eri kielellä. Tarkista omat palveluajat eri kielille osoitteesta tampere.fi/mainio. Jos olet uusi maahanmuuttaja, Mainiosta saat lisäksi tietoa muista uusien maahanmuuttajien palveluista, kuten osaamiskeskuksen toiminnasta. Maahanmuuttajainfo Mainion puolen kannattaa kääntyä aina, kun jokin arjen asia mietityttää tai tuntuu haastavalta.